Tervetuloa Vektori-kanavalle. Minun nimi on Ville ja esittelen tänään teille ihan uuden uutukaiseen Vektori-kassapäätteen. Kyseessä on tällainen kevyt ja pieni kassapääte nimeltään VivaWallet Next. Ja tosiaan kyse on Android-kassalaitteesta, jota voi käyttää siis sekä kassana että maksupäätteenä. Tästä saadaan ihan täysiverinen kassakone, joka kulkee kevyesti mukana. Laitteessa on 6-tuumainen kirkas näyttö, eli siinä mahtuu hyvin tavaraa näytölle näkyviin. Silti sitä voi kantaa erittäin kevyesti ja mukavasti kädessä. Sieltä löytyy tulostin, tästä 58 mm standardikokoinen tulostin. Sieltä löytyy lähimaksuluenta tästä päältä, josta voi lukea lähimaksut kortilta sekä mobiilisesti. Löytyy magneettijuova lukija löytyy tuosta. Ja täältä alhaalta löytyy sitten tällainen perinteinen sirumaksukortin lukija, eli ihan fyysiset korttimaksutkin saadaan tällä luettua. Kyseessä on Android-laite, siinä pyörii tällä hetkellä Android 11 käyttöjärjestelmä, ja sieltä löytyy Play-kauppa, joka tarkoittaa sitä, että sieltä voidaan sitten ladata sovellukset tänne laitteeseen helposti. Olen ladannut sinne Vektori-kassasovelluksen ja VivaWallet POS-sovelluksen ja ottanut ne molemmat käyttöön. Aina ensin otetaan Viva POS-sovellus käyttöön ja sen jälkeen Vektori-kassasovellus käyttöön, ja niin meillä on sekä maksupääte että kassa samassa laitteessa. Ja katsotaan miten homma toimii. Käynnistetään Vektori-kassa tuosta. Se kytkeytyy Vektori-pilveen ja lataa sieltä kassapäätteen tiedot, tuotteet ja hinnat sun muut tähän näkyville. Näin. Ja nyt me voidaan liikkua tässä Vektori Swipe-käyttöliittymässä vaan sivuttain pyyhkäisemällä. Ja täältä löytyy tuoteryhmät, täältä löytyy tuotteet ja tästä löytyy ostoskori. Ja olen myöskin tehnyt yhdistämisen, eli täältä asetuksesta käynyt yhdistämässä maksupäätteeksi VivaWalletin ja kyseisen laitteen tulostimeksi, jolloin se tulostaa myöskin kassakuitit täältä. Tehdään pieni koemyynti. Otetaan tuosta vaikka kylmiä juomia, valitaan sieltä Fanta, mennään tonne ostoskoriin, muutetaan se hinnaksi vaikka 0,1 eli 10 senttiä, noin, ja sitten laitetaan korttimaksu. Tässä nähdään kuitti, jos halutaan, että minkä näköinen siitä tulee. Tämän voi asetuksesta ohittaa, jos haluaa vielä nopeammin tämän hyväksymisen tehdä. Hyväksytään se tuosta. Ja nyt se avaa siis Viva POS-maksupäätteen sieltä taustalta ja pyytää sitä 10 sentin veloitusta. Maksetaan se lähimaksulla näin. Nyt se on maksettu ja nyt se palaa tänne kassan puolelle ja kysyy sitten, että tulostetaan kuitti vai lähetetäänkö sähköpostilla vai eikö ollenkaan. Ja tulostetaan se nyt laitteesta. Täällä nyt sitten näkyy laitteesta tullut kassakuitti, jossa on logot ja verot ja tuotteet näkyvillä. Näin. Tämmöinen simppeli, erittäin tehokas, mukana kulkeva kassakone esittelyssä Vektori-kanavalla oli tänään. Ei muuta kuin tutustumaan laitteen omille sivuille siihen niin kuin lisää. Kiitoksia.